Ja ei ole yllätys, että Valeri Karpov, Magnitogorskin pelaaja, on Venäjän avaaja. On vuoren varmasti tehnyt rankkareista maalit, ne turnaukset, missä olen nähnyt. Mikä on Karpovin tilanne? Ja Jussi Markkanen, 20. kerta kun leijonapaita on päällä, Jussi. Ja nyt on se tilanne, milloin pitää näyttää, että nyt maalivahtia tarvitaan. Nyt maalivahtia tarvitaan torjumaan Venäjän Valeri Karpovin lähentelyt. Ja Karpovin ratkaisu on ollut yleensä harhautus. Aivan ilmiömäinen, ei voi muuta sanoa, aivan ilmiömäinen harhautus. Kyllä Karpov on tekijämies tässä rankkarihommassa. Kerta kaikkiaan ilmiömäinen harhautus, ei mitään mahdollisuuksia jätä Markkaselle. Tom Koivisto.